Moi! Tänään me kerrotaan 10, tai no periaatteessa 11, koska Anu halusi välttää se 11 sinne. Juu. Niin 11 random faktaa meistä. Eli eka. Meillä on, tai siis tää molemmilla eka, eikö se ole? Joo. Eli meillä on ollut yksi kanava ennen tätä, mutta me ei tehdä sinne enää videoita, mutta se on kuitenkin olemassa. Joo, mutta me ei kerrota ikä se on. Joo, 2. Tosiaan mä en ole mikään hyvä koulussa, koska mulla on sellainen, että mä en oikeasti jaksa panostaa kouluun. Mä oon laiska lukemaan. Mulla on toka. Mä oon kieliluokalla. Eli mä tykkään kielistä silleen, englanti on tosi kiva silleen. Joo, sit on 3. Mä tungen ketsupia oikeesti joka ruoka. Siis on se vaan mitä ruokaa se on. Mä oon joskus varmaan tunkenut ketsupia varmaan nakkikeittoakin. Siis mä en vaan tajuu, sitä pitää olla joka ruoassa. Mulla on 3. Mä oikeesti rakastan Lappia. Mä oon ollut sen monta kertaa. Ja se on vaan jotenkin niin ihana, se näyttää tosi kauniilta silleen. Ja sit meillä on 2 kesämökkiä, niin mä tykkään kans niissä olla tosi paljon kesällä. Sitten 4. Jos mä siivon mun huoneen, niin se on ehkä päivän tai 2 siisti, kun sitä menen taas sotkemaan kaikki vaatteet lattialla, kaikki kirjat lattialla, reput, laukut, ihan kaikki mahdollinen. Niin mä vaan sotken kaiken heti. Ja sit se on niinku viikon silleen sotkunen. Mulla on 4. Eikö tää 4? Joo. Mä oon silleen vähän perfektionisti, että silleen vähän niinku kaikki mitä on täydellistä, mutta en mä nyt kuitenkaan silleen ihan joka asiassa, mutta silleen osittain. Sitten 5. Mä oon värinyt mun hiukset ruskeiksi viime vuonna. Ja sen takia mun hiukset, niin mä hoisin näistä oman väriset. Mut siitä nyt näin vieläkään ole muuta alta tummat, koska mulla on alun perin ollut tummat alta ja sit mä vedettiin vielä kokonaan. Nyt mä haluan oman väri, koska mun hiukset on niin huonossa kunnossa. Mulla on 5. Siis mä en oikeesti kestä, jos mun puhelimen näyttö menee rikki. Tai siis silleen, että jos mä pudotan sen ja siihen tulee joku särö, niin mä en pysty niinku elää sen kanssa. Sitten 6. Mä täkään Anun oikeesti Instagramissa joka hemmetin outoa videon tänne. Jos joku vauva kaatuisi naamalla ja mä täkään Anu sieltä toi ihan kun mä joskus me jossain elokuvatyttäjässä mä tyli kaadu. Mulla on 6. Siis mulla on sellainen tarve. En mä nyt oo mikään sille johtaja, että mä en niinku mitään sille juttuja halua sille olla sellainen ohjaaja. Vai jos joku, niinku jos Vilma ei vaikka tee jotain juttua silleen kun mä haluan, että se tekee, niin siis se ärsyttää mua ihan sairaan paljon, että mä haluaisin, että mä pystyisin silleen muuttaa Vilman ajattelutavan sellaiseksi kun mä haluan. Että Vilma tekisi sen jutun, minkä mä haluan, että se tekee tietyllä tavalla, että se tekisi sen sillä tavalla. Joo. 7. Mä tykkään todella paljon editoida. Mä saatan joskus oikeesti vaikka kuvata mä siivon mun huoneet, niin mä kuvaan sen ja sit mä editoin sen ja sit mä katon. Mä olen ylpeä. Mulla on 7. Mä oon siis ihan addiktoitunut kaikkiin niinku sellaisiin emojeihin ja hymyihin ja sellaisia. Siis mä käytän niitä ihan koko ajan oikeesti. Ne on ihania ne iOS-uudet. Ne on pysyvistä ykköä. Joo. Ne Se on ihana, missä on se silmällä sitä hammaa. niin onkin. Sitten 8. Mä sisutan mun huonetta joka viikko uudestaan useita kertoja. Koska mä vaihdan mun tavaroita. Mulla on 8. Joo, mulla on 8, että mä saatan oikeastaan alkaa siivoa tai jos mulla tulee se yöllä sellainen, niinku, että mä huomaan, että ei toi asia voi olla tossa, mun on pakko siirtää se tonne. Niin sit mun on vaan pakko tehdä se heti. Mä en tiedä minkä takia. Sitten 9. Jos esimäiti sanoo, että tyhjennä tiskikone, niin mä todellakaan en tyhjennä sitä, vaan viivästän sitä monta päivää ja sitten ilman sitä, sun piti tyhjentää se tiskikone. Mä sillä joo, mä tyhjennän sen. Sitten on mennyt viikko ja sitten kukaan tyhjentänyt sitä, ja sitten on kauhean lähe tiskejä sillä Vilma, nyt tyhjennät sen. Ja sitten mä oon sillä, okei, mä tyhjennän sen. Mulla on 9, siis mä kirjoitan kaiken ylös tai silleen, että jos mulla tulee yöllä joku juttu silleen, tai jos mulla tulee yöllä. Jos mulla tulee joku asia silleen, että mun pitää tehdä vaikka joku juttu, niin mun on pakko kirjoittaa se heti niinku vaikka yölläkin ylös, koska niinku sit mä pelkään, että mä unohdan sen aamuun mennessä tai silleen. Ja sit mä en muista sitä ja sit mä mietin koko ajan mikä se oli ja silleen. Mun on pakko kirjoittaa kaikki aina ylös, että mä muistan kaikki asiat. 10. My love. Vitamiinitasi. Niin hyvää. Mä en kestä. Joo, mulla on 10 kans. Ihan sama. Eli se vitamin well... Niin, no. Paras. Ei Perus. Vitamin well, se drive on kanssa. Se on se harmaa. No joo, mun mä tykkään kans siitä drivista, koska sekin on tosi hyvä. Sitten, no,
No, onko sulla joku 11? Ei, mut sulla on ne. No, mulla on 11 kans. Et siis random laulu. Mä saatan oikeastaan alkaa laulaa vaan ihan milloin vaan, missä vaan mä saatan alkaa laulaa jotain lauluja. Sit kaikki on silleen, no miksi sä laulat koko ajan? Tai silleen, mä oon silleen, sori. Ja en mä tiedä, se on vaan jotenkin. Tulee silleen. Se on Anun peruspiirre. Se vaan laulaa. Niin, mä en välttämättä edes huomaa, että mä rupean laulaa. Sitten mä oon silleen, Anu, hiljaa! Niin, sit joku aina silleen, että mä oon silleen, Sorry. Sorry, bro. Mut joo. Nähdään ensi videossa. Ja jos tykkäsit, niin laita peukku ylös. Ja jos keksit jotain videoehdotuksia, niin voit laittaa ne tonne alas. Ja ei varmaan muuta. Muista tilata. Joo. Ja kertokaa kavereille. joo. Moikka!